Giljotiiniin joutuvat tänään. Jarno Väkiparta, 23-vuotias opiskelija Lopelta, harrastuksina salibändi ja kuntosali. Joona Kortesmäki, 21-vuotias taiteilija Nokialta, kansantanssit ja Pritke-illat harrastuksina. Juhani Vaasteen, 30. Seuraava kysymys. Millä maailman maalla on eniten rajanaapureita? Auvo ja Kultsa. Auvo. Sekin ne kuulukaan. En mä sitä kuullut. En oo kuullut. Kato Petteriä silmiin ja kerro hänelle, että sinä et tiedä oikeaa vastausta. En tiedä oikeaa vastausta. En tiedä oikeaa vastausta. Kenen juontajakuuluisuuden kanssa on heilastellut Harri Jylhä? Joona, kuka ei tiedä? No... Tero. Seuraava kysymys. Mikä tai mitä on amnesia? Joona. Tomi ei tiedä. Tavallaan jokaisella on. Joo joo. Sulla? Kyllä. Joona, mitä tehdään? Mä vaihdan Tiinaan sittenkin. Tiina, ole hyvä. Vastaa kysymykseen, mikä tai mitä on amnesia? Amnesia on unta. Oikea vastaus on muistin menetys. Finaalissa vastakkain Tomi, 200 euroa ja Joona, 2200 euroa. Ja nää ei voi pudottaa toista niin, että saisi sen rahat. Ainoastaan toinen teistä jatkaa sitten matkaa välieriin. Kerran voi peruuttaa haasteen. Tiedät sä itse tämän? No, tiedän kyllä. No. Aika helppo kysymys kyllä. No, katsotaan mitä Joona sanoo. Joona, tiedätkö oikean vastauksen? Olin armeijassa kyllä, että kyllä tiedän. Joo joo. Juhlitaanko tätä armeijassa? Juhlitaan sitä siellä. Peruuttaa haasteen. Sä meinaat peruuttaa? Kyllä oli ihan helppo. Vaikka Joona ei tiedä? Kyllä se tietää. En tiedä. Joo. Luuletko sä, että Joona on käynyt armeijan? No, en kommentoi. Kyllä mä uskon, että Joona on käynyt. Jokainen suomalainen mies käy armeijan, jos sun fyysisesti. Mies. Selvä. Haluat peruuttaa? Kyllä. Mitäs Joona, haluat haastaa? No en takuilla, kun se on siellä Kosovossakin ollut. En haasta, kun se tietää kuuluko se. Kuuluuko se siellä pääsyvaatimuksessa? Ne puhuu siitä tosi usein siellä kaikki. Ne paini nyt taas aika nopeeta. Joo, no se vähän hermostuttaa jo tässä vaiheessa tätä ohjelmaa, että niinku... Spotti lähteekin Tomille sitten vallaan. Oletko sä peruuttaa haasteen? Kysellä ensin siltä pikkusen. Okei, Tomi, tiedätkö oikein vastaukset? Itse asiassa tuli sen takia mä olympialaisen. No, mä en olisi kyllä tiennyt sitä. Joo, joo. Ette myöskään halua haastaa? En halua. Eikö se enää sitten nyt saisi haastaa, kun se sanoi, että se tiedä? Mennään eteenpäin kuitenkin. Oikea vastaus on Israel. Nyt ei enää voi peruuttaa ja seuraava kysymys kuuluu. Mistä Louise Brown tuli tunnetuksi? Mistä Louise Brown? Louise Brown tuli tunnetuksi. Louise Brown tunnetuksi. Olisiko Joona, tiedätkö itse tämän vastauksen? Mä taida oikein. Et oikein taida tietää. Varmaan jostain lauluista tai urheilusta tai jostain semmoisesta. Menee kyllä veikkauksen puolelle. Louise Brown. Louise Brown. Sanotaan näin, että... Niin ruskea. Se lensi ensimmäisen Atlantin yli lentokoneella. Joona, 2200, onneksi olkoon. Tiedätkö oikeaa vastausta? Ai Louise Ruskea. Louise Brown. En tiedä yhtään kyllä tohon, mutta... Hän oli maailman ensimmäinen koeputkilapsi. Nyt tiedät senkin. Joo. Meinaatko jatkaa samalla linjalla sitten välierissä? No kai tää voittajalinja on hyväksi todettu linja. Se on hyvä linja.
Hei, onnea sinne. Joo, kiitti. Minä olen Janne Virtanen, tämä on Giljotiini. Nähdään.